Meidän bändin nimi on Chicos Blancos del Campo. Ja kiva soitella tällaista latinpoppia. Seuraava biisi on Jennifer Lopezin biisi, joka kertoo aika lailla semmosesta parisuhdedraamasta. Siitä pääsette kuulemaan seuraavaksi. Con un mundo perfecto ayer a nuestros labios les sobraban las palabras porque en los ojos espiábamos el alma y la verdad no vacilaba en tu mirada. Ayer nos prometimos conquistar el mundo entero. Ayer tú me juraste que este amor sería eterno. Porque una vez equivocarse es suficiente para aprender lo que es amar sinceramente. Sin pena tu remordimiento. Mañana olvidaré que ya te fui tu fiel amante. Mañana ni siquiera habrá razones para darte. Yo borraré todos tus sueños de mis sueños que el viento arrastre para siempre tu recuerdo.
Arvoisa valmistujaisjuhlaväki, lämpimät onnitteluni teille yliopistoista ja ammattikorkeakouluista valmistuvat. On ilo ja kunnia tuoda teidän tärkeään päiväänne valtioneuvoston tervehdys. Alkukesän hentovehreys ja vahvistuva valo työntävät pois pimeyden. Juhlimme lämpöä, uuden alkua. Tänä kesänä juhlimme sitä aivan erityisesti. Olemme tärkeässä käännekohdassa pääsemässä koronakriisin hallinnasta vähitellen kohti normaalimpia oloja. Tämä luo kansalaisille, yrityksille, viranomaisille, meille kaikille näkymää kohti tulevaisuutta. Olemme Suomessa selvinneet kriisin hoitamisesta varsin hyvin, vaikkakin toki osumia ottaen. Nyt on aika siirtyä kriisivaiheen hoidosta jälleen rakentamiseen. On aika peruskorjata hyvinvointiyhteiskuntamme haurastuneita rakenteita, investoida ja luoda uutta. On aika panostaa vahvaan taloudenpitoon sekä työllisyyteen ja osaamisen edistämiseen. Hyvä juhlaväki. Tutkimuksen ja korkeakoulujen merkitys osana Suomen jälleenrakentamista on aivan keskeinen. Yliopistoissa, ammattikorkeakouluissa ja tutkimuslaitoksissa tehdään läpimurtoja, jotka luovat edellytyksiä uudelle kasvulle, korkeakoulujen ja yritysten yhteistyölle ja näin myös uusille työpaikoille, joita kipeästi kaivataan. Jotta Suomi toipuu kestävästi koronaviruksen aiheuttamasta taloudellisesta ja sosiaalisesta kriisistä, ovat panostukset TKI-toimintaan, koulutukseen ja osaamiseen aivan välttämättömiä. Sivistys ja osaaminen, jatkuva oppiminen, kansallisen koulutustason nousu ja korkeakoulutuksen saavutettavuus ovat tärkeitä tukipuita, kun rakennamme kansakunnallemme ihan jokaiselle meille kestävää polkua koronasumusta kohti valoa. Se, mitä Suomi tarvitsee nyt, ovat edelläkävijä osaaminen ja koko kansakunnan osaamistason nostaminen. Jotta menestymme kansainvälisessä kilpailussa, tarvitsemme uuden tiedon tuottamista ja arvonlisää, kestäviä ratkaisuja ja tuottavuutta luovia innovaatioita sekä korkeaa osaamistasoa. Jälleenrakentamisessa usko yliopistoihin ja korkeaan osaamiseen on vahva ja aivan syystä te valmistuvat teidän tähtipäivänänne. Vastaatte jatkossa osaltanne näihin odotuksiin. Te olette täynnä intoa, osaamista, muutosvoimaa tuoreimmilla tiedoilla. On upea saada teidät kentälle niin sanotusti muuttamaan suomalaista työelämää ja yhteiskuntaa tai tekemään tulevaisuuden huippututkimusta jatko-opintojen parissa. Voin vakuuttaa, että tilastojenkin valossa korkeakoulutus, kaikki oppimanne ja omaksumanne on paras turva muuttuvassa työelämässä. Samalla toivon, että teihin on jäänyt kytemään vahva uuden oppimisen kipinä. Suorittamanne tutkinto on mitä parhain laskeutumishalusta uudelle tiedolle. Tästä teidän on hyvä jatkaa matkaanne elon ja opintiellä. Omiinkin kokemuksiini viitaten voin luvata, että se tuo eteenne uutta ja innostavaa myös valmistumisen jälkeen, joka synnyttää varmasti halua myös oppia lisää uutta työuran aikana. Toivon juuri sinulle onnea, iloa ja menestystä tulevaan. Onnea valmistumisesta. Arvoisat ammattiin valmistuvat opiskelijat, arvoisat valmistuvien läheiset, arvoisat sentrialaiset, arvoisat juhlavieraat. Dear graduating students, dear family and friends of graduating students, dear guests, sentria students and colleagues. Hyvä valmistunut, sinä teit sen. You did it. You have now completed your degree. Kovan työn ja monen tunnin puurtaminen, laskeminen, ryhmätyö ja ruotsin opiskelu on nyt takanasi. Opiskeluvuodet ovat antaneet uusia oivalluksia, halun oppia, elinikäisiä ystäviä ja valmiuden työelämään. Sentrialla on osaamisperustainen opetussuunnitelma. Tutkintosi vahvistaa, että sinä osaat toimia ihmisoikeuksia loukkaamatta. Sinä osaat toimia
asiakkaan edustajana erilaisissa työryhmissä. Sinä osaat edistää tasa-arvoisuuden periaatteiden toteutumista työyhteisössä. Ja sinä osaat edistää kestävän kehityksen periaatteiden ja yhteiskuntavastuun toteutumista. Tommi Taberman kirjoitti, ei ole olemassa muureja, on vain siltoja. Ei ole olemassa suljettuja ovia, on vain portteja, joiden läpi kuljetaan säihkyvin silmin. Hyvä valmistunut, sinä olet löytänyt sillat ja portit, ja tänään sinä olet tähti, joka loistaa säihkyvin silmin. You have found the keys to your future, and you are a shining star, ready to enter working life, and you have acquired the competence and skills needed for it. Työelämä odottaa sinua. Sinulla on työelämän substanssiosaaminen, mutta haluan nostaa esille myös työelämän muut vaativat kompetenssit. Kun koneet ja tekoäly korvaavat ihmisen työtä, pehmeät arvot saavat yhä isomman ja tärkeämmän roolin työelämässä. Tähän kuuluvat vuorovaikutustaidot, kyky toimia yhdessä, kuunteleminen ja yhdessä oppiminen. Substanssiosaamisen rinnalle nousevat myös empatia, kriittinen ajattelu ja sopeutumiskyky. When machines and artificial intelligence take over work tasks, soft skills like communication skills, teamwork skills, empathy and listening skills gain even more importance in working life. And so do critical thinking, lifelong learning and adapting. Something this year in the shadow of the pandemic has shown to us all. Henry Ford said, anyone who stops learning is old, whether at 20 or 80. Anyone who keeps learning stays young. The greatest thing in life is to keep your mind young. Työelämä ja elämä on jatkuvaa oppimista. Olemme tänä vuonna saaneet kokea, kuinka maailma muuttui hetkessä. Otimme haltuun uuden tavan opiskella, oppia ja elää. Tämä oli osaa jatkuvaa oppimista ja sopeutumista. Jatkuvaa oppimista tapahtuu niin työelämässä, vapaa-ajalla kuin koulupenkillä. Haluan rohkaista sinua pitämään yllä halun oppia uutta ja pitämään katseen kohti tulevaisuutta. Haluan tähän loppuun vielä lainata Tommi Tabermannia. Ja olen varma, että hän viittasi tulevaisuuden kompetensseihin, kun hän kirjoitti tämän runon. Tee sitä, mihin uskot. Usko siihen, mitä teet. Tee niin kuin parhaaksi näet. Älä usko, mitä muut sanovat. Sano, mitä itse ajattelet. Ajattele itse. Uskoon kuuluu epäily. Uskoon kuuluu rohkeus. Pahinta uskossa on sokeus. Rohkea uskaltaa epäillä, eikä näe niiden välillä pienintäkään ristiriitaa. Et stort grattis till er alla, gå ut i världen, den väntar på er. Congratulations, you have now endless opportunities. Ja muista, sinä olet loputon mahdollisuus. Kiitos.
the magic in his eyes, checking every girl inside, looking like he does the mambo. And he's the man alien that is playing sexy, feeling hotter. He's the king by line, the ritmo raga danga. And the DJ that he knows well on the spot, always around the makes and thinks that they go mesa con la salsa. He la baila, and he dances, he la canta. I said, hey, ha, de he, de he, de he, de he, de you know, mama, hami, ande, boogie, ande, pretty, baby. I said, hey, ha, de he, de he, de he, de he, de he, you know, mama, hami, ande, boogie, ande, pretty, baby. I said, hey, ha, de he, de he, de he, de you know, mama, hami, ande, boogie, ande, pretty, baby. Comes and disappears, every move will hypnotize you. Some will call it chuleria, others say that it's a real Rastafari Afro Gitano. It's the man alien la disco playing sexy, feeling hotter. He's the king by line, the ritmo raga danga. And the DJ that he knows well on the spot always arrives. Mix the Diego mezcla con la salsa. He la baila, and he dances, he la canta. Hyvät valmistuvat ja valmistuneet. Vuoden 2021 kevätlukukauden päättymistä vietetään normaalista poikkeavissa olosuhteissa. Yli kokonaisen vuoden, aina maaliskuusta 2020 saakka, on ollut poikkeava. Mutta iloksemme voimme todeta, että olosuhteista huolimatta ja se huomioiden, olette te valmistuvat ja kevään aikana valmistuneet kyenneet viemään aikanaan aloittamanne opinnot kunnialla loppuun. Hatunnoston arvoinen suoritus, josta näin virallisena lukukauden päättävänä päivänä on syytä juhlia ja olla saavutuksestaan ylpeä. Saavutuksestanne ja sen merkitystä ei voi liiaksi korostaa. Aikanaan, kun meitä nyt kiusaavasta epidemiasta on päästy ohi, ja jonka ohimenosta ainakin Suomessa on jo merkkejä, tapahtuu paluu normaaliin, epidemian jälkeiseen aikaan, osaamisen ja ammattitaidon avulla. Juuri sellaisella osaamisella ja ammattitaidolla, jonka olette opintojenne avulla itsellenne hankkineet. Onnittelemme siis erityisesti teitä, hyvät valmistuvat ja valmistuneet, mutta samalla onnittelemme koko yhteiskuntaa ja niitä toimipaikkoja, yrityksiä, joiden kautta autatte työnne avulla meitä paluussa niin kutsuttuun uuteen normaaliin. Lukukauden päättymisen merkiksi vietämme tänään sitä virtuaalijuhlan muodossa.
samalla siirrymme kohti tällä kertaa vieläkin hartaammin odotettua kesää. Kesä on aina hyvä, mutta erityisesti tämä kesä on erityinen teille, hyvät valmistuvat ja valmistuneet. Onhan nyt koittanut kesä, joka päättää opintonne ja avaa mahdollisuuden menestykseen tästä eteenpäin työelämässä. Muistakaa tänään siis juhlia menestyksellistä, merkityksellistä saavutustanne nyt, kun erityisesti siihen on aihetta. Tässä yhteydessä haluan kiittää myös koko Sentrian henkilökuntaa, joka omalla työllään on edesauttanut tänään juhlan aiheena olevia saavuttamaan suuren tavoitteensa ja ovat valmistuneet asiantuntijoiksi omille aloilleen. Vielä kerran oikein paljon onnea ja menestystä sekä oikein hyvää kesää meille kaikille. Honorable graduating students, headmaster, teachers, institutional staff, as well as all who are listening to this speech. I'm privileged to give the speech for newly graduated students from Sentria University of Applied Sciences. This day is a combination of joy, dignity, hope, as well as a new start. The celebrations of the day are different than before because of the pandemic, but the significance of the graduation and the dignity of the work that's done is equally fine. In fact, it can be said that because of the pandemic, the graduation is particularly relevant. For almost 1.5 years, we have been living in an exceptional state, which has demanded from us students countless amount of adaptation, patience, pressure tolerance, and belief in our own knowledge. These same features will be important tools when moving into work as a fresh professionals. The words professional or an expert may seem to be still for some of us, while others, these words are well known from their previous careers. The graduating students are from different backgrounds, carrying unique life stories with them. In my opinion, diversity and multiculturalism of the learning environment are clear of the characteristics of our University of Applied Sciences. Behind graduation are years of gathering know-how, development, and strengthening of our own knowledge. Many of us have been found themselves in the most appropriated studies or found the desire for postgraduate studies. However, studying is not just a realization of one's developing skills or success in some important test. It is also a failure, hesitation, and hard work. Despite that, everyone can, in my opinion, today, without a wonder of a doubt, to be proud of their own performance. Studies can be considered as a performance that is measured in examinations, in the final assignment of the courses, presentations, or projects. I believe that the thesis has tested everyone's patience at least once. During all of this study and hard work, there has been life before, during, and after. You have experienced different things, lived life. Education can be seen as a way to prepare us to be ready for our profession or work as an expert.
In my opinion, education, at least in my case, made a young girl more prepared in life also, and all that it includes. I have got some great friends, memorable moments with my classmates, as well as experienced student parties, and found support when life is showing its miserable side. With education, it is possible to gain new perspectives, to figure out things more comprehensively, and to enter into a working life as an expert. Graduation means the beginning of a new time. The new time that is hand is our opportunity to promote the common good also, all of us, from our position and using our own skills. I would like to warmly congratulate my fellow graduates and wish everyone courage, joy, and perseverance for the years ahead.